Ei, nyt kuvata. Nyt ollaan Rambolin, yes. Hyvin. Älä vittu kahdeksan. Sun pitää hyppiä ylöspäin ja eteenpäin. Ei alaspäin ja taaksepäin. Jalka poikki. Yritän nyt tää. Kato tälleen, kato. Voi pää pois edes. En pääse päälle. Me sivulle. Mä menen tänne puolelle. Älä nyt niitä teellä, että mä vedän voltiin. Tee se. Anna mulle ensin se. Ei, mä teen voltin, kun mä... Ai. Ei. Menikö hyvin? Ei mennyt mitään. Anna mulle se kamera. Koita uudelleen. Anna. Aloita toi päässä. Eikö mitään? Anna. Eikö mitään nyt tähän kohti? Mäkin koita tehdä. Kato. Valtteri tekee voltin. Pistä tää johonkin. Okei. Samaan kohtaan mihin mun jäänyt. Noniin. Enää eritys. Tornado. Sä teit tämmösen. Niin mä koitin. Anna mulle se kamera. Kuvataan tuovelle. Kato. Jaa. Säkin voit tulla syömään. Mennäänkö? Täällä on ruohoa. Noniin. Noniin. Nyt mennään. Joo. Hän sieltä. Noniin. Ai vittu. Tärisee. Äkki mun vuoro. Ei kato. Mä teen kunnolla. Joo, nyt meni. Mä teen uudestaan. Mikä on säännöstö? Perkele. Tää... Vittu tärisee tää kamera. Ota tää. Tää kamera tärisee. Noniin. Tee. En mä halua olla tässä sen karkun päällä. Mä seison aivan hypipäistä säältä. Tää nyt teit. Jalka murtu. Kato, mäkin osaan. Mä pääsin oikein jaloille vielä. Jalka murtu. Ota kappi. TNT. Kato. Voi tehdä näin. Mäkin koitan.